No niin, nyt on lauantai, juhannuslauantai. Lähdettiin Sarin kanssa merkkaamaan vähän reittiä jo. Meillä on tämmöisiä nuolia, mitä me laitetaan tonne reitin varteen isoimpiin risteyksiin. Ja sitten meillä on tietysti muutakin merkintätikkuja. On 1000 kappaletta ja vai olisi 10 000. Ja hokan nauhaa on paljon, että sen suhteen ei pitäisi olla ongelmia reitillä pysymisen. Ja viikon päästä meillä on tosiaan kilpailu jo täydessä käynnissä, että on jo 12, 14, 15, 16, 17 tuntia kisattu jo tässä vaiheessa, että ollaan jo hyvässä matkassa ja toivottavasti on monta juoksijaa vielä radalla tässä vaiheessa. Mitä veikkaat? Mä veikkaan, että yli 50 juoksijaa on vielä. Ei ehkä 50, mutta... Älä, täytyy olla positiivinen. Positiivinen, joo. Mutta toivotaan 50. 40 on ainakin. Ainakin 40, jes. Hyvä. Hei, nähdään ensi perjantaina. Kisakeskus aukeaa kello 15. Ja sitä mukaan kun tuutte, niin siellä on meidän lisäksi muutama muu kaveri ohjeistamassa, minne saa sit laittaa telttoja. Ja siitä se lähtee. Sitten kello 18.00 on kilkatusta. Sitä ennen muutama pillinpuhallus. Eli nähdään. Tervetuloa. Yes.